Tervetuloa liian valoiseen päivään. Tervetuloa liian valoiseen päivään. Ja tuolla menee yksi jäsenistä. Hei, ei kannata vetää ikin kädenvääntö. Kädenvääntö. Ei oo kannata. Tässä ei oo mitään. Jeppe, kädenvääntö. On ne keinut tuolla vielä. Keinuja. Siinä on suklaapatu. Ja meissä jäisi yksi ilman keinoa. No ei tykkää merkkareista. Mä en nyt kyllä tosta enkä tosta. Mut toi ei tykkää merkkareista. Mitä on meikkari? Merkkari. Mitä se? Niitä tosi kovia karkkeja. Tosi kovia. Ville vai mitäs merkkarita pahoi? En mä tiedä, mutta juman laittaa on näitä murkkuja. Mä en tiedä mitä se. Terve! Me olemme Uotilassa Raumalla. Ei ollut kuin Ruotsissa. Niin, mulla on Ruotsi. Hesassa, stadilla. Stadilla. Tässä on meidän stadioni. Ville on lyhyempi kuin tuon pienet sähkötoimet. No se on. Hän on lyhyt. Hän on lyhyt. Ette lähe. Näitä hiukan harmi. Mä katsoin, tuolla on ykkönen. Haluatko sä Ville! Entäs mä siis? Ui. Nyt haastattelen sinua. Mikä on lempiruokasi? Lempiruokani on. No en mä kävis paljon. Ihmisen maksa. Minkä pituinen olet? Tarpeen. Eli? Siis valetoidoi 135. Mainitse he. Ei kun 131. Selvä, 131. Ja tää onko sun tyttöystävä? Oh. En kysy enempää. Hyvä juttu. Onko toi sun pyörä? Toi. Oh. Hertta Pietilä mun bestiin. Tuli YouTubeen. Oskari on mun besti. Mä oon tän verran pidempi tätä tolppaa. Ja Ville on niinku... Mä oon tämän verran isompi Arttu. Homekoulu! Olisiko tuon nyt sit? En pidä. En pidä mitään. Hei muuten, mä unohdin alussa sanoa, että moikka YouTube. Sä matkit mua. No, sua matkin. Moikka YouTube. Niin. Sä sanot aina, että morjes, mä oon Ville. Ei vaan minä, eli moi vaan kaikille meikäläisille. Ja sit mä sanon moikka YouTube. Aha. Eikö sä pitäis sanoa ennen sun meidän... No VVG people tekee tämän videon. Mä voisin tumpahaa. Ja hän on yksi tällainen henkilö, ketä ei vielä näy meidän kanavalla. On henkilö, joka ei näy meidän kanavalla. Nyt maistetaan. Ja se oli sitten VVG tällä kertaa ja tähän ensi videossa moikka moi.